Namaste ja tervetuloa mukaan tähän Hatha-jooga-tuntiin, joka tarjoaa sulle hyvää oloa, stressittömyyttä, vahvistumista, notkistumista, tasapainoa, kaikkea sitä kaunista, mitä joogalla on annettavana. Mä toivon, että nautit tästä tunnista. Tämä on mun ihan lemppari ja tällä studiollakin suuren suosion saanut Hatha-jooga-tunti. Eli tämä sisältää semmoista vähän lempeämpää liikettä, rentoutumista, venytyksiä, muutamaa vahvistavaa seisomasarjaa ja sitten lopuksi totta kai kirsikkana kakun päälle Shavasanan. Mun nimi on Diana ja mä pyöritän tätä Dia-jooga-studiota ja YouTube-kanavaa ja ilo olla täällä taas hoitamassa ja ohjaamassa sua sun joogisella polulla. Mut me aloitellaan nyt, käydään selinmakulle. Eli mukavasti selinmakulle ja saat tuoda sieltä jalkoja matolle vedelle ja polvia hieman yhteen. Hyvä. Ja hetkeksi, jos lasket kädet sinne vatsalle, kylkiluitten alapuolelle. Ja lähdet luomaan yhteyttä omaan kehoon ja omaan hengitykseen. Miltä sun kehossa tänään tuntuu? Missä kohtaa kehoa sä tunnet painavuuden tunnetta? Ja missä kohtaa kehoa sä tunnet keveyden tunnetta? Tuntuuko siellä kireyttä, epämukavuutta tai jopa kipua? Ota nämä kaikki huomioon tulevassa harjoituksessa. Harjoittelet aina omaa kehoa kuunnellen. Ei ajatella sitä, miltä mikäkin asento näyttää, vaan aina keskitytään siihen, miltä asento tuntuu. Tuntuuko se hyvältä ja turvalliselta? Vai aiheuttaako se meille lisätuskaa? Sitä me ei haluta. Tunne, kuinka hengitys syvenee. Vatsa ja kyljä työntyy ulos sisähengityksellä ja ulos hengityksellä taas kaikki asettuu ja palaa sisäänpäin. Kuinka ihanaa on pysähtyä hetkeksi näin tunnin alussa. Ottaa se syvä yhteys omaan itseensä ja tuntea kiitollisuutta omasta kehosta, elämästä, terveydestä. Olen ylpeä itsestäsi, että astuit tänään tähän matolle, tähän sun harjoitukseen ja jatka koko tunnin läpi. Tee itselle semmoinen oikein karhupalvelus ja omista tämä harjoitus itsellesi, priorisoi itseäsi ja hyvinvointiasi, terveyttäsi. Laske sitten kädet vartalon viereen, anna polvia tulla vähän erille ja kävele jalat lantion leveydelle. Paina ulos hengityksellä alaselkää lattiaan. Paina jalkapohjat lattiaan ja sisähengityksellä nosta sieltä selkää. Ulos hengityksellä nikama nikamalta tuo selkä takaisin alas. Sisähengityksellä sama juttu, lähden nostamaan selkää ylös, pidä niskan takaosa pitkänä. Ulos hengityksellä rauhallisesti alas. Sisähengityksellä ylös. Viimeinen kerta näin. Ulos hengityksellä alas. Ja me otetaan nyt käsiä mukaan. Eli kädet lähtee tulemaan ylös. Pää viereen kohti takaseinää. Ja ulos hengityksellä palat takaisin alas. Vielä kaksi näin. Sisähengityksellä ylös. Ja ulos hengityksellä alas. Sisähengityksellä ylös. Ja ulos ja alas. Oikein hyvä.
Halaa sieltä sitten oikea polvi rintaan. Suorista vasen jalka. Ihana venytys lantiossa. Suorista sitten oikea jalka niin paljon kuin pystyy. Polvi voi jäädä vielä vähän sen koukkuun. Ei olla lämmitelty paljon, ei olla vielä päästy tuonne takareiden kimppuun kunnolla, niin on hellä itses kanssa, on kärsivällinen. Tuo oikea polvi koukkuun, laske vasen käsi sinne lonkalle ja oikealla kädellä lähde vähän pyörittelemään sitä oikeaa polvea. Tuodaan vähän liikkuvuutta sinne niveliin. Ja sitten laske oikea jalkapohja alas. Lähde tuomaan vasenta polvea rintaan ja suorista oikea jalka. Rentouta hartiat, rentouta kasvot. Ulos hengityksellä suorista jalka ylös. Taas kuuntele kehoasi, miltä susta tuntuu, jos nyt on läsnä. Älä anna mielen hairahtua jonnekin muualle välilläkin. Jos kotona joogatessa on, mulle käy ainakin silleen, että mä alan vähän kattelee ympärille, niin jos on asanoita, mitä voit tehdä suljetuin silmin, niin sulje silmät ja silloin on jotenkin helpompaa kohdistaa se katse sinne sisälle päin. Koukista polvi ja nyt pelkästään vasemmalla kädellä vähän sen liikuttele sitä polvea. Tee vähän tilaa sinne niveliin. Hyvä, lasketaan jalka. Halaa sitten molemmat polvet rintaan ja pyöräytät sieltä ittees ylös istumaan. Me tullaan ristiistuntaan. Tuodaan kädet vartalon viereen. Käännä kämmenet ylös. Tunne, miten ihanasti rintakehä just avautui. Nauti jokaisesta liikkeestä, ei pelkästään se määränpää, mutta koko matka. Sisähengityksen lähdet tuomaan käsiä ylös. Kämmenet yhteen, koukista kyynärpäät ja laske kämmenet sinne niskan taakse. Tuo kädet ylös ja kämmenet yhteen sydämelle. Risti sormet ja paina sieltä kämmeniä eteenpäin, pyöristä selkä. Tuo sisähengityksellä käsiä ylös. Kurota oikein ylös ja ulos hengityksellä laske kädet ja risti sormet selän takaa. Hengitä syvää sisään, purista lapaluita yhteen. Käännä katse vasemmalle ja oikealle. Takaisin keskelle. Tuo kyynärpäät nyrkkiin ja tuo sieltä nyrkki tänne oikealle puolelle kylkeä. Hyvä. Tässä vaihtoehto voi pitää vaikka kiinni myöskin toisesta kyynärpäästä, jos tämä tuntuu epämukavalta. Lähde laskemaan päätä alas oikealle. Tunne, miten kaikki se arkikiire ja kireys ja elämän tuoma, kaikki vastuu ja velvollisuus, mikä kasautuu sinne harteille, niin kuinka ihanasti se sulaa sieltä pois, jos sä vaan annat sen tapahtua. Kaikki on meistä kiinni. Meidän mielellä on niin suunnaton voima. Jos me päätetään päästää irti, niin me pystytään siihen. Tuo kädet toiselle puolelle. Ja sama juttu ulos hengityksellä, rentouta päätä alas vasemmalle. Tämä on upea ja tämä hoitaa ihanasti, aktivoi meidän vakuushermostoa, kaikki tämmöinen niska, hartiaseudun venyttely. Rauhallinen hengitys siihen päällä ja mehän ollaan kuin lomalla. Lomalla kuin viimeinkin. Mitä se oli? Ei. Hyvä. Palataan takaisin keskelle.
Hyvä. Tuo täältä oikea käsi alas oikealle ja lähde kurottamaan rauhallisesti vasenta kättä yli sinne oikealle. Kurota pitkälle, pitkälle, pitkälle. Anna hartioitte rentoutua. Pala takaisin ylös ja lähdet vasemmalle. Vasen käsi lattiaan ja tunne kyljen venytys. Mä oon tämän useasti sanonut. Sivutaivutukset, selän kierrot, eteen ja taaksepäin. Taivutukseen osaksi joka päivästä elämää. Aina. Ja tullaan ylös. Otetaan sitten se selän kierto oikealle. Vasen käsi tulee oikealle polvelle. Oikea käsi on selän takana. Selkä on suorana, pyöräytä hartioita taakse. Oot taas täysin läsnä omassa kehossa, oma itseäsi kuunnelleen. Sisään hengitykseen, palaat keskelle. Ja rauhallisesti, kun hengität ulos, lähet ja liuut sieltä vasemmalle. Oikea käsi vasemmalle polvelle, vasen käsi selää taakse. Tunne, kuinka päälaki vetää ylöspäin, kuinka lantio juurtuu alaspäin. Vedä napaa kiinni selkää. Hyvä. Sisään hengityksellä tuodaan vielä kädet ylös. Kurota sormenpäitä ylös, avaa sormet oikein kunnolla ja samalla laske vähän hartioita alas. Tuo käsiä sivulle. Tuo kädet eteen, kämmenet osoittaa ylöspäin ja kädet yhteen sydämelle. Täältä voidaan siirtyä konttausasentoon, eli mukavasti konttausasentoon. Katsot, että sun polvet jää lantion leveydelle ja jalkapöydät jää myöskin sieltä lantion leveydelle, ranteet jää hartioitte alle. Oikein hyvä. Ja ihan pari lehmäkissaa vaan tässä näin, eli sisään hengityksen lähdet tuomaan rintakehää eteenpäin, tuo varpaat alle, nosta istuiluut. Ulos hengityksen pyöristät selää, voit laskea jalkapöydät alas, paina kämmeniä lattiaan, leuka alas rintaa. Sisään hengitys taas, rintakehä nousee, varpaat tulee alle. Käännä ojentajia vähän taaksepäin. Ja ulos hengitys, pyöristä selkä, laske jalkapöydät, paina kämmenet lattiaan. Hyvä, palataan tästä takaisin keskelle. Ja tuo sieltä oikea jalka taakse. Käännä varpaat alas lattia, eli koukista sieltä nilkka ja kurota vasen käsi eteenpäin. Vähän vahvistetaan keskivartaloa, jalkoja ja käsiä. Hyvä. Laske vasen käsi, laske oikeat varpaat tänne taakse ja venytä vähän pohjetta, paina kantapäätä poispäin. Katse on siellä peukaloitten välissä, niskan takaosa on pitkänä. Tuo sitten jalka sivulle. Oikea kantapää on linjassa lantion kanssa. Nappaat sieltä sun vasemman käden ja kuljetat sen vasemman käden sieltä rinnan alta pitkälle kohti oikeaa jalkaa. Voit laskea vasemman puolen päästä alas lattiaan. Jättää joko oikea käden lattiaa tai nostaa oikea käden ylös kohti kattoa. Tuu tähän syvempään selänkiertoon. Jos haluat, tuo se oikea käsi, kyynärvarsi sieltä alaselälle. Ja ihana selänkierto taas. Samalla avaa tuota meidän yläselän jumeja. Vapauta sitten sieltä oikea käsi alaspäin viereen. Tuu takaisin ylös. Nosta oikea jalka taakse, vähän niin kuin äskenkin tehtiin. Ja sitten me otetaan polvijalka tähän käsien väliin. Eli oikea jalka astui tänne käsien väliin. Ei tarvitse olla kovin pitkä askel. Kato, että jalat jää lantion leveydelle. Nosta vasen polvi
Ja jos mahdollista, laske vasen kantapää pyramidiasentoon. Hyvä. Ja koita pitää selkä mahdollisimman suorana. Jos sulla on kotona vaikka tuommoiset joogatiilet, joogablogit, niin voit tuoda käsiesi alle. Muuten variaatioita kyllä löytyy. Voit tuoda kädet vaikka säärelle tai vyötärölle. Hyvä. Ohjaa oikeata lonkkaa taaksepäin ja paina oikein iso varvas tiukasti alas lattiaa. Hyvä. Koukista oikeata polvea. Tuo kädet alas lattiaa ja astu takaisin konttausasentoon. Vaihdetaan puolta. Vasen jalka tulee ylös taakse. Käännä varpaat alas kohti lattiaa. Ja nosta oikea käsi. Hyvä suora pitkä linja. Kantapää vetää taakse, sormet eteenpäin. Hae sitä omaa keskilinjaa. Hae tasapainoa. Ja tee kaikki harjoitukset oma itseäsi kuunnelle. Jos sulla on ollut raskas päivä, niin tee vähän hellemmin. Laske käsi alas. Laske vasemman jalan varpaat taakse. Venytä pohje. Vedä napa kiinni selkää. Astu sitten vasen jalka suoraan sivulle. Kantapää linjaa lantion kanssa. Vasen käsi tukee ja oikea käsi lähtee sieltä rinnan alta pitkälle vasemmalle. Hyvä. Voit jättää halutessasi vasemman käden alas lattiaa, jos haluat nostaa vasen käsi ylös. Ja voit myös laskea vasemman kyynärvarren tänne alaselälle. Tunne, mitä sieltä lähtee avautumaan. Noin kaikki. Mä kutsun näitä nykyisin somejumeeksi, eli tuo yläselkä ja niska, hartia, seutu, koko se alue. Se on kyllä, saa kyllä omat kärsimykset kaikesta tästä teknologiasta. Istutaan koneella tai puhelimissa, niin kyllä se yläselkä huutaa osiannaa jatkuvasti. Ja käsi ylös ja käsi alas. Palataan takaisin keskelle. Hyvä. Nosta sieltä vasen jalka taakse. Ja astu vasen jalka käsiä tänne. Hyvä. Täältä siirry pyramidiasentoon. Kato, että se on jalat lantion leveydellä. Suorista vasemman jalan. Voit laskea halutessasi oikea kantapää alas lattiaan. Pidä selkä pitkänä. Hyvä. Paina sitä vasenta jalkapohjaa alas lattiaa. Vedä vasenta lonkkaa taaksepäin. Hartiat rennoksi. Kasvot rennoksi. Täältä koukista vasenta polvea ja me astutaankin täältä mato etuosaan. Jalat jää lantion leveydelle, tuo kädet säärille ja ota puoli nousu. Pitkä selkä. Ulos hengityksellä eteenpäin taivutus. Anna itseäsi roikkua, voit halutessasi napata kiinni kyynärpäistä tai jättää kädet alas lattiaa, mikä ikinä tuntuu hyvältä. Voit vähän liikutella päätä. Ja sitten paina jalkapohjia tiukasti lattiaa. Koukista vähän polvia ja lähde nostamaan itseäsi ylös. Tuo kädet ylös kohti kattoa. Ja ulos hengityksen vapauta kädet vartalon viereen. Pyöräytä vähän hartioita taakse. Ja otetaan sitten tähän tasapainoilua, käännän sua kohti. Niin tuo sieltä joko oikea kantapää nilkalle, polve alapuolelle tai polve yläpuolelle. Tuodaan kädet yhteen sydämelle.
Paina sieltä vasen jalkapohja tiukasti alas lattia, kohdista katse yhteen pisteeseen, älä anna katseen vaeltaa. Hienosti, tunne miten päälaki vetää ylöspäin, tukijalka vahvana, tuodaan käden ylös vähän niin kuin puunoksat. Voit tuoda etusormen peukalo yhteen. Hienosti. Ja hyvä tasapaino. Kuvittele, että koko keho vetää kiinni sinne taas siihen kohti keskustaa, vähän kuin tehtiin konttauskin asennossa. Tuo kädet yhteen sydämelle, tuo polvi keskelle ja vapauta jalka alas. Tehdään toinen puoli, joko vasen kantapää nilkalle, jalkapohja sisään pohkeelle taikka sisäreidelle. Eli aina polve ala taikka polve yläpuolelle. Ei laiteta sitä sinne painamaan polvilumpiolle rikkomaan meidän niveliä. Katse pysyy yhdessä pisteessä. On aktiivinen, on vahva. Vähän niin kuin puu, oikein juurtunut ja maadottunut. Avaa kädet niin kuin puun oksat. Etusormi peukalo yhteen. Rentouta hartiat. Ja vaikka vähän heilut, niin se ei haittaa. Välillä elämässäkin on myrskyjä ja tuulia ja ne saa meidät vähän se heilumaan. Vaikka me ollaankin vakaita ja vaikka me ollaankin maadottuneita, niin kyllähän se puukin heiluu silloin kun tuulee. Samalla tavalla älä moiti ittees, jos tasapaino menee tai jos sä heilut siinä asennossa. Tuodaan kädet yhteen sydämelle. Tuodaan polvi keskelle ja tuodaan jalka alas. Oikein hyvä. Ja jatketaan tästä sarjaa sisään hengityksellä, tuodaan käsiä ylös. Ja ulos hengityksellä otetaan eteenpäin taivutus. Nostat sieltä katsetta, voit tuoda kädet myös säärille. Laske kädet ja astu sieltä oikea jalka pitkä askel taakse. Vapauta hetkeksi oikea polvi alas, jos haluat myös jalkapöytä alas. Nosta kädet, korota ylös. Hyvä. Voit ottaa täältä joko tämmöiseen hieman ehkä kevyemmän seläkierron, laskea sieltä oikean käden reidelle. Tai jos haluat, lähde tuomaan oikeaa kyynärpäätä vasemman polven ulkopuolelle. Paina kämmeniä yhteen. Pitkä niska. Hengität rauhallisesti. Paina vasen jalkapohja lattiaan. Tänään paljon tuota tasapainon metsästystä. Hyvä. Palataan takaisin keskelle. Hienosti. Vapauta kädet alas ja työnnä lantio taakse. Koita pitää selkä nätisti suorana. Hengitä rauhallisesti. Koukista sitten vasen polvi ja nosta oikea. Tue käsillä ja astu hetkeksi lankkuun. Sellainen hyvä vahva lankku voit myös tuoda halutessasi polvet alas lattiaan. Täältä laske polvet, laske rinta ja leuka alas. Ota kobra-asento. Ulos hengityksellä tuu alas. Pidä kädet tässä kylkien vieressä. Paina jalkapöydät tiukasti lattiaan. Aktivoi etureidet ja vedä häntäluuta kohti kantapäitä. Sisään hengityksellä nosta taas. Ja ulos. Laskeudut alas. Vielä kerran. Sisään hengityksellä nosto. Ja ulos. Ja alas. Kädet täällä vieressä, varpaat alla. Lähet tulemaan alaspäin katsovaa koiraa. Pitkä selkä. Rauhallinen hengitys. Vahvat kädet ja vahvat jalat. Paina kaikki sormet alas lattiaan.
koukista polvia, kurkkaat sormiin ja ota askel maton etuosaan. Laske päätä alas. Ja ponnista sieltä takaisin ylös. Laske käden vartalon viereen. Hyvä. Ota toinen puoli sisään hengityksellä käsiä ylös. Ja ulos hengityksellä ota eteenpäin taivutus. Nosta rintakehä. Ja astu vasen jalka taakse. Pitkä askel. Laske polvi alas, jos haluat jalkapöytä alas. Tuo käsiä ylös. Valmistaudu selänkiertoon, taas valitsemasi selänkierto, joko se käsi sinne polvelle tai vasen kyynärpää oikea polven ulkopuolelle. Paina kämmeniä yhteen. Pidä katse yhdellä pisteellä, älä anna taas lähteä mielen vaellukselle ja katseen vaeltaa siinä mukana, vaan on läsnä. Hyvä. Tullaan sisähengityksellä ylös ja lasketaan kädet alas. Otetaan takareiden venytys. Tuo lantiota taakse. Nosta vähän varpaita, jos mahdollista. Pidä selkä mahdollisimman suorana. Anna tosissaan hartioitte sieltä rentoutua alas. Useasti kun me takareita venytellään, niin käy tälleen. Selkä pyöristyy ja hartiat nousee korviin. Hyvä. Sitten koukista sieltä oikea polvi. Nosta vasen. Tästä me ei lähetäkään lankkuun, vaan lasket sieltä sun vasemman kantapää alas. Pyöräytä kädet ja ota soturi kaksi. Kädet tulee sivulle. Koukista vähän enemmän sitä polvea, jos vaan mahdollista. Hyvä. Ja käännä häntäluuta alaspäin. Kuvittele, että joku vetää sua sormenpäistä eri suuntiin. Paina sieltä vasen jalan ulkosyrjä tiukasti alas lattiaa. Aktivoi reidet, ihan kuin reidet vetäisi sieltä yhteen. Hyvä. Suorista oikea jalka. Käännä oikean jalan varpaita 5 astetta sisäpäin. Käännä vasemman jalan varpaat ihan kokonaan sinne kohti maton takaosaa. Koukista vasen polvi. Kurkkaat, että polvi jää nätisti nilka yläpuolelle. Kurota sormenpäistä erilleen. Hengitä. Katse on vasemman käden sormissa. Hienosti. Palaa takaisin keskelle. Käännä molemmat varpaat hieman sisäpäin, tuo kädet vyötärölle. Hyvä, selkä on suorana. Ulos hengityksellä eteenpäin taivutus. Laske kädet sinne jalkojen väliin. Hengitä sisään, suorista vähän selkää entuudestaan. Ulos hengityksellä laske päälaki alas kohti lattiaa. Paina kantapäitä ulospäin, kerrä sisäreisiä taaksepäin. Vedä alavatsaa sisään ja nosta lantiopohja. Kaikki nämä me tehdään, että me saadaan turvallinen asento, oikeaoppiset linjaukset. Hae painoa vähän enemmän varpaille, päkiöille. Hyvä. Hienosti. Sitten saat nostaa sieltä vähän katsetta. Kävellä kohti maton etuosaa ja käydä istumaan. Hoi. Sitten tehdään vielä muutama asento täältä istualta. Eli aloitellaan siitä, että me nojataan vähän taaksepäin.
Tuot sieltä oikean nilkan vasemmalle reidelle ja me otetaan kyyhkyasento. Voit tuoda kädet sinne tukemaan, sormet osoittaa, miten ikinä sun ranteille sopii. Nosta rinta kehällä, anna alaselä pyöristyä. Ja tunne venytystä niin pakaralihaksessa kuin reidessä. Jos haluat, keinottele vähän puolelta toiselle. Mä toivon, että olette tykänneet tästä hatha-joogasta. Mä tykkään itse niin paljon. Tässä on energiaa, tässä on rauhaa, tässä on voimaa ja tästä saa silti sen ihanan niin kuin notkeuden tunteen. Miten kelakaan, miten monipuolinen, upea harjoitus. Hyvä. Suorista vasen jalka. Laske se oikea jalkapohja tänne vasemman reiden ulkopuolelle. Ensimmäinen vaihtoehto, voit ihan napata kiinni vasemmalla kädellä, tuoda oikea käden selä taakse. Jos sä haluat, sä voit asettaa sieltä sun vasemman kyynärpää polvea vasten, oikea käsi selän taakse ja pitää tässä. Selkä on suorana, pyöräytät hartiat taakse, kurota päälakea ylöspäin. Tunnet vahvan venytyksen siellä vatsaseudulla alaselässä. Ja tuntuu varmasti vähän se myöskin yläselässä, ehkä jopa rintarangassa venytystä. Palataan takaisin keskelle. Hyvä. Ja sitten otat sieltä se oikea jalkapohja ja aseta se vasenta sisäreittä vasten. Nyt katso, että sun polvi ja varpaat osoittaa ylöspäin. Ota sisähengityksellä käsiä ylös. Käännä rintakehä kohti vasenta jalkaa ja ota eteenpäin taivutus. Meet niin pitkälle, kun tuntuu hyvältä. Hengität sisään. Katse nousee. Hartiat laskee. Ulos hengityksellä pysähdytään tähän hetkeksi. Ja muista, että ei ole mitään väliä taas, miten pitkälle sä meet. Kunnioita niitä linjauksia. Vedä sieltä reisiluuta taaksepäin. Vedät rintakehää eteenpäin. Pidä vatsa aktiivisena, että sä tukee alaselkää. Jos sä huomaat vähäkään kipua alaselässä, niin tee asento vaikka tästä. Voit tuoda ihan hyvin tuota polvea vähän sen koukulle, asettaa jotain polvealle tai asettaa jotain lantialle. Hyvä. Sitten tullaan sieltä takaisin ylös ja vapautetaan oikea jalka. Hienosti. Toinen puoli. Eli ensin sieltä se vasen nilkka oikealle reidelle. Kädet tukee selän takana. Mä tykkään tässä niin paljon. Siis kyyhkyasennot, mikä ikinä versio, niin ne ihan mahtavia asentoja. Ja hetki tässä. Älä lyhisty sinne alaselkää, vaan nostat rintakehä. Huomaa, miten paljon enemmän ottaa siihen pakaralihakseen. Ja sitten jos haluat, niin lähdet vähän se täältä keinuttelemaan. Nyt on ollut monta päivää tältä dynaamista joogaa ja totta kai meidän ihanaa jin-joogaa, mitä on sitten muuten tulossa. Ensi viikolla tehdään joku ihanan pitkä jin-joogaharjoitus. Mä tiedän, te olette pyytänyt sitä, niin minä sen ehdottomasti haluan teille antaa tälle näin kiireittenne keskellä pienen rauhoittumishetken. Hyvä, palataan takaisin keskelle. Suorista sieltä. Oikea jalka. Jätä vasen jalkapohja sisäreittä vasten. Ja taas yksi vaihtoehto, nappaat ihan kädellä kiinni. Tai toinen vaihtoehto, asetat se sun oikea kyynärpää vasemman polven ulkopuolelle. Ja sieltä vasen käsi tukee selän takana. Pidä selkä pitkänä, pyöräytä hartioita taakse. Ja myöskin oikea nilkka on siellä koukussa. Eli sä oot oikein energisesti, aktiivisesti tässä asennossa. Tää on niin paljon voimakkaampaa. Tässä on tarkkaa hommaa se, että me kaikin mahdollisin tavoin tuetaan niveliä, me huolehditaan nivelistä, kun me mennään tämmöisiin vahvoihin venytyksiin. Palataan takaisin keskelle. Ja sitten tuot sieltä sen vasemman jalkapohjan sisäreittä vasten. Ja oikea nilkka, oikea polvi osoittaa ylöspäin. Otetaan syvä sisähengitys. Aktivoi syvät vatsalihakset, kun taivutat eteenpäin. Laskeudut sinne oikean jalan päälle. Suorista vähän selkää.
ja ulos hengityksellä niin pitkälle kuin tuntuu hyvältä. Heti kun huomaat, että selkä lähtee sieltä pyöristymään, niin nouset vähän ylemmäs. Eli kuuntele omaa kehoa, ole rehellinen omista rajoistasi just tällä hetkellä. Huomaa myöskin muutos meissä. Kylmä sää ulkona, keho tuntuu paljon kireemmältä ja pimeätä. Ja sieltä pyöräytetään kädet taakse, tuodaan polvi ylös ja vapautetaan jalka. Hienosti. Käydään selinmakulle. Tuo polvekoukku ja otetaan vielä viimeiset tähän tuntiin. Me tehdään nyt selän kierto. Oikea polvi vasemman yli. Jos tämä tuntuu susta aivan liian rankalta alaselälle tai lantiolle, niin pidä vaikka polvet päällekkäin. Tässä on muuten tosi kiva vaihtoehto, että mä yleensä tuon joko blokin tai polsterin polve alle. Avataan käsiä sivulle ja sitten lähdetään vaan laskemaan polvia alas sinne vasemmalle. Hyvä. Niin pitkälle kun ne tulee ja sitten käännetään kasvot oikealle. Ja hetki tässä. Huomaa venytystä selässä, rintarangassa ja myöskin pakaralihaksessa. Hengitä patsaasti, silmät on suljettuina. Lähdetään poistumaan tuo pää keskelle. Voit avata sieltä sen oikean jalan alas lattialle. Keinotella vähän polvia puolelta toiselle. Rentouttaa selkää, jos haluat. Voit totta kai halakki tässä vaiheessa vaikka polvet hetkeksi rintaa. Mutta vaihdetaan sitten puolta. Eli vasen polvi tulee oikein päältä. Hyvä. Voit siirtää vähän lantiota vasemmalle, jos haluat. Käännä katse vasemmalle. Ja laske jalat alas oikealle. Ja tässä myös optiona, jos haluaa, niin oikea käden voi laskea vaikka siihen polven päälle vähän tueksi tai vatsalle. Eli välillä mä tykkään seläkierrosta, että kun se toinen käsi, tämä vasenhan venyttää tässä rintarankaa, mutta oikealla kädellä ei sinänsä ole mitään tärkeää tehtävää, mutta yksi tärkeä tehtävä olisi se, että se lepäisi siellä vatsalla ja muistuttaisi meitä siitä pallean hengityksen tärkeydestä. Eli kuinka paljon me saadaan aikaa hyvää meidän kehossa pelkällä pallea hengityksellä, sillä syvällä vatsahengityksellä, että vatsa nousee ja vatsa laskee. Tämä hoitaa hermostoa. Hermosto voi paremmin, me voidaan paremmin, eletään onnellisemmin ja ollaan terveempiä. Ihanaa. Mä niin tykkään selän kierrosta, mä oon siis, oi oi. Ja sitten käsi alas, vapauta vasen jalka ja palaa sieltä rauhallisesti takaisin keskelle. Keinottele vähän polvia puolelta toiselle. Oikein hyvä. Tuut keskelle, tuu polvia rintaan. Ja suorista hetkeksi jalat. Voit vähän sen liikotella sieltä nilkkoja kumpaakin suuntaan. Koukistella ja suoristella nilkkoja. Ja sitten halat polvet vielä rintaan, nappaa kiinni varpaista. Kyynärpäät tulee polvien sisäpuolelta ja happy baby -asennossa nosta vaan jalkapohjat ylös kohti kattoa. Jos haluat, pysyt liikkumatta. Jos haluat, voit vähän keinotella. Jos tämä tuntuu pahalta, niin pidät jalat vähän lähempänä toisiaan. Jos sä taas kaipaat vähän enemmän haastetta, sä voit jopa yrittää sieltä vähän suoristella jalkoja. Ja tässä on monta vaihtoehtoa myös tässä happy baby -asennossa.
Ja sitten jalat yhteen ja käydään hetkeksi vielä lepäämään. Älkää missatko tätä tärkeintä loppurentoutusta shavasanaa. Kaikista vaikein asento, niin kuin ne sanoo. Eli kun olet valmis, niin laske kantapäitä kohti maton kulmia. Kädet sivulle, voi kääntää kämmenet ylöspäin. Jos sulla on kotona tyyny tai viltti, niin ota ihmeessä käyttöön. Tai mitä mä tykkään tehdä on laittaa tyynyt tai joogablokit tonne polvien alle tai reisi alle, niin se on ihanasti tukee selkää. Suljetaan silmät ja hengitellään muutaman kerran syvää. Nenän kautta sisään, suun kautta ulos. Sitten ihan luonnollinen hengitys, pienen hetken. Oot vaan läsnä, anna kehon palautua. On ihana meditatiivinen tila, jossa mikään ulkomaailmasta ei pysty vaikuttamaan sua, vaan tää on hetki sulle itsellesi.
Lähdetään sitten taas liikuttelemaan sormia ja varpaita päätä puolelta toiselle. Tuodaan jalat yhteen, kurota kädepää yläpuolelle, venytä itsesi mahdollisimman pitkäksi. Hienosti ja sitten alas sieltä polvia rintaan. Noi, jäi. Joko sieltä sivun kautta tai sitten ihan vaikka pyöräyttämällä käy istumaan. Tuodaan kädet yhteen sydämelle. Namaste. Ja kiitos. Oh, ihanaa. Iso kiitos sulle, kun sä olit mun joogamatkassa. Ja mä toivon, että sä voit hyvin. Ja taas todella mielellään kuulen, että miltä tämä harjoitus susta tuntuu. Kommentoi alle, jos jaksat vaan tämän harjoituksen jälkeen, että teitkö te kokonaan? Tai missä sikko shavasana? Ei, kun jos sä päässyt tähän asti ja kuulet tämän viestin, niin sä oot ihan salettiin tehnyt shavasanan. Ja ihanaa, kun oot mun joogamatkassa. Ja tällä kanavalla levitä tätä ilosanomaa myös muille. Pyydä muitakin mukaan joogailemaan. Jos et ole tilannut kanavaa, niin muistahan painaa tilaa kanavaa nappulaa sieltä, niin pysyt sitten mukana matkassani aina, missä ikinä me mennään. Ja täällä on siis tosissaan viikoittain parikin uutta videota, vähän lyhyempää ja sitten joku vähän sen pidempi harjoitus. Ja tulkaa ihmeessä käymään studiollakin välillä moikkaamassa. Mä oon nyt ollut ihan silleen, että on ihmeissään, kun sieltä on tulla tupsahtanut välillä meidän ihanaa meidän YouTube-yhteisöstä tänne studiolle porukkaa. Ja mä oon ihan aivan käkenä, että ai siellä siis oikeasti on ihmisiä siellä toisella puolella. Ei vaiskaan, kyllähän mä sen tiedän, mutta se on aina niin jotenkin mieletöntä ja käsittämätöntä. Ja ihana nähdä teitä ja ihana nähdä, niin kuin jutella ja tutustua paremmin. Ja se on ollut mulle suuren suuri kunnia ja todella iso kunnia, että mä saan jakaa mun joogamatkaa just sun kanssa. Ja retriiteille totta kai mukaan, niitä on Suomessa ja kaikkialla ihmeellisissä paikoissa, niin tulkaa mun mukaan, ihanat joogit. Mutta muuten nyt höpöttämättä mä lähetän sut viettämään ihanaa päivää tai iltaa ja me nähdään taas seuraavassa harjoituksessa. Kiitos sulle, moikka!